Ford Custom 2014 lukkopesän tai lukon vaihto. Itsellä hajosi tämä osa täältä, mikä kiinnittyy tähän, niin tää ei toimi enää. Eli ovipaneeli täytyy irrottaa. Täältä tämän alta löytyy yksi ruuvi. Tämän alta kun irrottaa löytyy toinen ruuvi. Sitten tältä hanskalokeron alta löytyy kans yksi ruuvi. Ja täältä oven alta jostain kaksi ruuvia, ne ei ole minkään suojan takana. Tämä täytyy irrottaa täältä. Sen alta löytyy yksi ruuvi ja ottaa piuhat pois. Sitten tietenkin se ikkuna tai peilisäätime täytyy nostaa ja ottaa piuha pois. Sitten löytyy täältä oven kahvalta tuo pois. Yksi ruuvi. Ja sitten kahva lähtee täältä, ainakin iteltä. Sen alla on kaksi ruuvia pois. Ja tuo lukkopesä sitten pois. Mennään katsomaan toiselta puolelta, mitä tuhoa tuli saatua aikaa. Eli tämä on pois. Tää joutuu repimään irti, että pääsee sinne edes näkymään. Elikkä se on täältä otettu pois. Sieltä täytyy ensin ottaa tää, mikä ikkuna laskeutuu, niin täältä välistä pois. Tämä härveli. Se on 3 ruuvilla kiinni, lähtee pois. Saa sen näkyviin. Sitten on, missä tuo lukkopesä on, niin siellä on tämmönen sokka täällä, mikä lähtee sitten ihan vetämällä pois. Semmonen. Sitten itse lukkohan on kiinni 4 ruuvilla, eli täältä löytyy YKK ja kahvan alta löytyy yksi. Kahvahan lähtee tietenkin irti. Tää pikkuosa tässä on kiinni. Ottaa tästä tulupan pois. Ja siellä on ruuvi. Sitä löysyttään, se lähtee irti. Tämä. Ei tarvi ottaa kokonaan sitä ruuvia pois. Se jää siihen lukkopesään. Ja kahva itsessään, kun se on tässä paikallaan, nykäisee vähän niin kuin tänne päin ja sitten täältä se irtoaa. No. Juu. Sitten täytyy ottaa se lukko irti siinä. Näytän. Elikkäs tämä. Ja sehän on kiinni täällä niin kuin näin. Ja tässä on tämmönen klipsi. Avainta kääntää myötäpäivään, painaa tätä klipsiä ja kääntää takaisin, niin tää menee tää klipsi sisään, jolloin se lukko lähtee sieltä irti. Se oli aika haastava löytää, että miten se irtosi se sieltä sitten. Ja sittenhän sieltä saa irti tämmöisen osan. Elikkä tuossa näkyy se ruuvi, mikä on tämän klipsi alla. Sitten lähtee se kahvan toinen osa. Tää vaijerin,
Missä se nyt näkyy? Pää, mikä on täällä kiinni, niin itellä se hajosi, mutta ei huolta, se tulee uuden osan mukana. Sitten takaisin. Semmonenhan se siinä on. Ei muuta kuin onnea ja menestystä. Säästää sinne vähän rahaa. Autodokilta 190. Tilasi osaan, saa nähdä tuleeko samanlainen. Katsotaan miten saadaan kiinni. Morjens.